Tervetuloa videoomme, jossa käsittelemme MOI-verkoston merkitystä ja toimintaa. Verkoston tavoitteena on vahvistaa vähemmistöön kuuluvien ikääntyvien asemaa ja osallisuutta suomalaisessa yhteiskunnassa. MOI-verkosto pyrkii tiivistämään alan toimijoiden yhteistyötä ja luomaan asiantuntijoiden yhteistoimintaa. Tämä on tärkeää moninaisen ikääntymisen tukemiseksi ja edistämiseksi Suomessa. Verkostoon voivat liittyä kaikki ikäväestön moninaisuudesta kiinnostuneet toimijat. Mukaan ovat tervetulleita julkisen ja järjestöpuolen edustajat, korkeakoulujen ja tutkimuslaitosten henkilökunta sekä yksityishenkilöt. Jaade-yhteisö ry vastaa verkoston tiedotuksesta ja koordinoinnista. Moninaisen ikääntymisen yhteenliittymä puolestaan suunnittelee verkoston toimintaa, varmistaen sen tehokkuuden ja vaikuttavuuden. Liity verkostoon ja osallistu toimintaan iäkkäiden vähemmistöjen hyvinvoinnin edistämiseksi